Jussi, onnittelut hienosta 9-4 voitosta. Kiitoksia ääni. Taitaa olla sillä, että sota alkaa vasta nyt tänään. Huomenna sitten pelataan aika tiukosta panoksista. Ja... Joo, tää oli meidän tiedossa, että kyllä tää ottelu saadaan 3 ottelua. Ottelu tarvitsee ja katsotaan huomenna sitten, että kumpi voittaa. Että omat ja joukkueen halut on kovat voittaa ja uskon, että Hollolla kanssa. Ja 2 tasaväkistä joukkuetta ja katsotaan huomenna toinen selvii eteenpäin. Niin, mennään sitten pureudutaan vähän tämän päivän se ottelu. Miksi erä oli tänään niinkin hyvä, mitä näytti kentällä? No ei, siis me ollaan huoleen valmistautunut, vähän jäädyttiin siellä. Ei oltu eka ottelusarjaa, ei oltu ihan valmiita ja tähän oltiin sitten. Ja on uhrattu aikaa ja annettu poille vaan mahdollisuuksia. Eilen hyvät treenit ja hyvä palaveri ja tänään jatkettiin samaa linjaa ja kerrattiin uutta vanhaa asiaa. Ja siitä sitten lähti ja ei mikään oli ilo katsella siellä hyvällä itseluottamuksella liikkuvaa joukkuetta ja onnistumisia tuli ja oli todella hauskaa. Onnistumisia laajalla tasolla, se varmasti tyydyttää valmentajaa erityisesti sekin. Kyllä, nuori tässä kasvattaa eteenpäin. Tänään Olli Riikka, aivan jäätävä esitys. Ratkaiseeko maalivahtipeli tämän otteluparin vai onko sillä iso merkitys sun mielestä? No on sillä iso merkitys, että sanotaan, että puolustaminen ja kaksinkamppailupelaaminen ja loistava maalivahtipelaaminen, ne on ne playerin mentiä menestykseen. Ja tänään meillä on nähty siinä ja viimeisen lukkona Olli Riikka hoiti oman tonttinsa hyvin ja jätkät antoi loistamaan tuen siihen. Niin tollain se oma pää kun toimii, niin kyllä täällä tie mennään pitkälle vielä. Olisiko ollut tänään mitään väliä? Olisiko alustana ollut parkettit vai matto tämän päivän esityksen mukaan? Ei me siitä lähetä. Toinen Hollola otti itse kotiedukseen parketin ja ymmärrän, että treenaa siellä ja kyllähän mekin perjantaisena treenataan parketilla ja en mä nyt siihen lähde spekuloimaan, että itse dikkasin todella paljon siellä Hollolassa ja kuten jätkille sanoi ennen matsia sanoi, että siis tänne on pakko tulla toisen kerran mennään. Jos Hollolaa tulee noin paljon yleisöä ja siellä kaverit hakkaa läpsyttimillä ja siellä on ihan aivan loistava fiilis, niin hei, huomenna kaikki Hollolaa kannustamaan erävoittoon. Hyvä, me nähdään huomenna. Kiitoksia. Kiitos.